jos tahdotte parempia videoita, niin subscribeatkaa. Please. Että mä saan webcamin, että mä pystyn lataamaan parempia YouTube-videoita. Jossakin kohtaa kanavan nimi vaihtuu Retardi Hyeno Gaming. Koska ei tätä, vaan mennään täältä vaihtamaan skinpackini. Tässä se on. Hei! Okei. Jos tahdotte parempia videoita, muistakaa subscribeatkaa. Kuten näette, tämä mappi on hieno ja kertoo vanhasta ajasta. Niin, mitä sanoinkaan? Jatketaan eteenpäin. Mä en tiedä paljon, mutta nämä on pilareja. Mistä tiesin? Kaikki tietää, että nämä on pilareja. Kaikki. Joten jatketaan matkaa. Jos saan paremman mikin, niin en kuulosta näin tyhmältä. Ja paremman setin, jos subscribeatte, niin sitten tulee parempia videoita. Ei tällaisia. Koska tarvitsen rahaa, että saan paremmat jutut. Ei, en ole köyhä. Tää ei ole paraa nyt. Miten? Kyllä. Niin, jatketaan. Kiipesin tänne hetkeksi. Nyt pitää kiivetä näitä pitkin. Au. Miksi mäkään hypännyt tänne ylös? Jos mun pitää päästä täältä läpi. Minecraftissa. Tahoitteko nähdä jotakin 20 minuuttia kiipeämään täällä? No, jos aika riittää, niin kyllä. Oh god! Ansa! Pitää kiertää ympäri. Ottakaa hetki. Muistakaa, jos tahdotte parempia videoita, niin sitten teidän pitää subscribeata. Koska mä en pysty tekemään parempia videoita, jos mä en saa tarpeeksi rahaa. Sitten mä voin tehdä videoita ja uploadata niitä nopeammin ja tehdä enemmän videoita. Kun tää on pieni video, niin mä tahdon näyttää teille yhden paikan. Ottakaa pikku hetki, mä menen sinne. Mutta mä unohdin. Oh crap. Meidän pitää tehdä tää näin. Niin tänään mä näytän teille jonkun Possulandian jutun. Jos te tiedätte mikä tää on, laittakaa kommentteihin. Meniks mä ympyrän just? Jos tahdotte paremman mikin, niin
niin pitää edes saada mikki. Olkaa taas umpikuja. This is not good. Look, I'm hungry. Mun pitää päästä sen luon nopeammin, joten anteeksi jos tää eka video on surkea. Jos subscribeaatte tai laikaatte, saan rahaa. Että saan rahat tarkoittaa paremmat tavarat. Hetkinen, viimeinen kivi ei ollut näin kova. No niin. Oh, tuolta mun piti tulla. Okei. Miksi? Sattuu. Jos edes katsotte tähän asti, te olette hyviä. Nytten mainaamme, koska te ette ole Ei, en enää pysty juoksemaan. Hyppää! Ei. Ennen kuin mä palan Kaukaa taas niin. Kun näette tonne. Onks toi se Minotauri? Pääsin tänne ilman mitään apua.